hetkeä päälle 200 vuotta sitten, kun Suomen sodan aikaan ruotsalaiset ja venäläiset oli tässä Kallan kummallakin puolella ja niillä oli tapana pitää rauhanpitoja ja neuvonpitoja keskellä Kallavettä saaressa. Me olemme nyt. Väärä saari, väärä vuodenaika, mutta ne löi vetoa silloin aikana, että ruotsalaiset vetäytyisi tiettyyn päivään mennessä Toivolasta, mitä ne ei tehnyt, ja sitten venäläiset tästä syystä joutui tarjoamaan koko illan punssia, jota ne sitten ryyppäsi ja veti epikit humut saaressa, jotenka nyt Alkosta löytyi semmoista valmistetta kuin punssi. Minä en tiedä yhtään miltä tämä maistuu, mutta se kuulostaa. Maistuu just. Kyllä tällä kännit vois vettä. No maistuu just miltä kuulosti. Siellä pikkutytöllä jonkun läkkätuoman jälkeen. No se kyllä viisasta, kun on edes pikkutytöllä lätkät tulee. Niinpä. Hei, siihen tuli ja meni sitten. Makiahan on. Ei